Puhumme tänä iltana eräistä Jumalan pääominaisuuksista. Tarkoitan tällä kertaa hänen luonteen piirteitänsä. Jos kysyisin teiltä, että minkälainen Jumala on, niin todennäköisesti aika moni teistä sanoisi tämän ensimmäisen Johanneksen kirjeen 4. luvun 8. jakeen sanoilla: joka ei rakasta, se ei tunne Jumalaa, sillä Jumala on rakkaus. Aivan oikein. Siis Jumala on rakkaus. Toki hän on paljon muutakin. Hän on pyhä ja hän on vanhurskas. Mutta meille vajavaisille ihmisille on lohdullista tietää, että hän on nimenomaan, että hän on rakkaus. Painotan nimenomaan tätä pientä sanaa on. Siis Jumala ei ainoastaan tee rakkaudellisia tekoja. Hän on perusominaisuuksiltaan, sydämen tilaltaan. Hän on rakkaus. Mutta me voimme esittää vielä kysymyksen, että mikä on rakkaus. Mieleeni nousee eräs kokousmatka Venäjän Karjalaan. Se oli eräässä pienessä maaseutukaupungissa. Oli siis tämmöinen pienimuotoinen raamattu koulusarja meillä menossa. Ja puhuin silloin varmaankin hengen hedelmästä, mutta siinä yhteydessä myöskin rakkaudesta, koska hengen hedelmäkin on rakkaus. Ja kysyin kuulijoiltani, että mikä on teidän mielestänne rakkaus? No, ihmiset katselivat toisiansa ja rouja rupesi naurattamaan. Ne kikertivät siellä penkissä niin kuin pienet tytöt ja sanovat, että se tuntuu mukavalta. Mikä on rakkaus? Se tuntuu mukavalta. No sitten miehet olivat hyvin vaitonaisia ja minä kysyin, että no miten se nyt on, olkaapa rehellisiä, että rakastatteko te noita ukkojanne? Kyllä. Tuntuuko se aina mukavalta? Rehellisyyden nimissä, niin ei se aina tunnukaan mukavalta. No, miten se asia sitten on? Onko rakkaus jotakin, mikä tuntuu mukavalta? Kyllä, rakkaus tuntuu hyvältä, mutta kyllä rakkaus on enemmän. Sitä on sitten ehkä vaikea määritellä muutoin, siis tarkoitan rakkauden ominaisuuksia. Olemme käytä erästä raamatun jaetta tässä yhteydessä apunamme. Ja silloinhan meidän täytyy muistaa Johanneksen evankeliumin 3. luvun 16. jae, jonka useimmat osaavat ulkoakin. Mutta siinä on paljon asiaa. Siis se jaehan kuuluu näin, että niin on Jumala maailmaa rakastanut, että hän antoi ainoan poikansa, ettei yksikään, joka hänen uskoo, hukkuisi, vaan hänellä olisi iankaikkinen elä. Me voimme tehdä 3 kysymystä rakkaudesta tämän jakeen äärellä. Kun me kysymme, että mitä rakkaus on, tämän jakeen mukaan rakkaus oli antamista. Niin on Jumala maailmaa rakastanut, että hän antoi. Näin on kirjoitettu. Tämä rakkauden ominaisuus, se on huomioitava kaikissa ihmissuhteissa, tietysti kaikissa muissakin mahdollisissa suhteissa, jotka ovat rakkauden sävyttämiä. Ja siellä, missä rakkauden kuvitellaan olevan vaativaa, itsekeskeistä, niin se on silloin tietenkin itserakkautta. Se ei ole se rakkauden laji, josta Raamattu puhuu. Minä olin eräässä häissä, olenhan nyt toki ollut muutamissa muissakin, mutta tulee mieleeni muun häätilaisuus. Siellähän on tapana pitää pieniä puheita vastavihitylle avioparille, josta he eivät kyllä jälkeenpäin todennäköisesti muista mitään, vaan muistako kukaan teistä.
mitä teidän häissä ne neuvoja annettiin, mutta kun ne sitten nykyään ne filmataankin ja äänitetään, niin kyllähän ne sillä tavalla jää mieleen. Mutta tämä puhe oli niin erikoinen, siis se puhe, jonka minä kuulin, että minä tulen kyllä muistamaan sen loppuikäni. Puhuja aloitti näin. Te rakkaat nuoret, jos te nyt avioliittoon mentyänne kuvittelette tulevanne onnellisiksi, te erehdytte. No, ajattelin, voi, nyt se rupesi pitämään hautajaispuhetta häissä. Mutta hän jatkoikin. Hän sanoi, jos te haluatte tehdä toisenne onnelliseksi, niin te tulette menestymään. Ja lähti pois, eikä sanonut mitään muuta. Sen takia minä tämän puheen muistan, kun se oli niin lyhyt. Ja hän sanoi kyllä totuuden, että jos minä olen avioliitossa tässä läheisessä parisuhteessa vain siksi, että minä tulisin onnelliseksi, niin en tiedä sitten miten käy, mutta jos minä kilvoittelen siinä, että minun puolisoni tulee onnelliseksi. Ja kun kumpikin tekee sitä samaa, niin onhan se parempi ennuste joka tapauksessa. No, kun olen joskus sitten ollut jopa siunaamassakin aviopareja tehtävieni vuoksi, niin olen kertonut heille sitten tähän tapaan, että kun ihmiset ensin etsivät sitä paria sopivaa, niin he ovat niin kuin nämä kaksi kättä ja ne sitten apuilevat täällä maailmassa ja sitten he rupeaa, joku tietty suunta rupeaa lämmittämään ja rupeaa niin kuin hipumaan sormet toisiansa ja että olisikohan se tässä sitten se minulle sopi. Seurustellaan, mennään lähemmäksi ja tässä vaiheessa sanotaan, että minä tahdon. Mutta avioliitto ja läheinen ihmissuhde ei saa jäädä vain tälle tasolle, koska Jumalahan on halunnut, että me tulisimme yhdeksi rakkaudessakin. Siitä alkaa kehitys, jonka pitäisi johtaa näin kokonaisvaltaiseen yhteyteen. Nyt valitettavasti on kuitenkin asia niin, että joskus vain toinen aviopuolisoista lähtee lähestymään toista. Näin. Toinen pysyy paikallaan vaan vakaana kuin rautakanki. Ja nyt tuli raja vasta. Minä en pääse tämän läheksi, vaikka itkisi. Ehkä joku akrobaatti voisi päästä. Mutta yleensä ehkä raja on jossakin tässä. Jos vain toinen puolisoista lähtee palvelemaan toista hyyteettömästi, ei se ole oikea asetelma. Kyllä siinä on lähdettävä molempien liikkeelle antamaan periksi omista tavoistaan, tottumuksistaan, voi miten vaikeaa se meille miehille varsinkin on. Ja täytyy kyllä sanoa, että yleensä se on ollut niin, että ne naiset ovat viisaampia, ne lähtee tulemaan vastaan, mutta kyllä meidän ukkojenkin kuulee lähettävä vastaan tulee. Kysyttävä ainakin joskus emänältä, että lähtisinkö pilkille vai olisinko sinun kanssa tämän päivän. Ja jos emäntä sanoo, että olisit minun kanssani, niin olkoon nyt se pilkkireisu. Oisa se mukava ollut, mutta parempi se on sinun kanssa olla nyt tämä päivä. No, tämä oli tällainen vertaus vaan. Se on siis omastaan antamista. Jumala antoi, ja me kysymme, mitä Jumala antoi ja minkälaista Jumala antoi, niin sanotaan, että Jumala antoi oman poikansa. Rakkaus on antamista, mutta se ei ole samanlaista niin kuin valitettavasti suomalaiset, kun ruvettiin Venäjän karjalla avustamaan, niin käsittivät antamisen väärin ja annettiin rikkinäisiä sähköhelloja, toimimattomia jääkaappeja, rikkinäisiä ja likaisia vaatteita, kunnes sitten nämä ystävät siellä Venäjällä sanoivat, että kuulkaa nyt, että jos ei se
sähköllä toiminut Suomessa, niin ei se tuomi Venäjälläkään, että kannattaako niitä tuoda tänne. No kyllä minä sen tiedän, että te varmaan olette antaneet parastanne myöskin Venäjälle, mutta jossakin päin oli tällaista, että ei annettu parasta, annettiin sellaista, mikä ei toiminut ja mitään tehnyt. Siis Jumalahan ei ole tällainen, hän antoi varmasti parastansa, jos hän antoi ainoan poikansa. Ja sitten kolmas kysymys, että minkä hyväksi on annettu parasta? Ja näinhän Raamattu vastaa, että niin on Jumala maailmaa rakasta. Mikä on maailma? Joidenkin mielestä maailma on loistava paikka. No en tiedä nyt tämänkään laman aikana, mitä kukainenkin sitten ajattelee omista näkökulmistaan sitä asiaa tutkistellessaan. Mutta Jumalan näkökulmasta Johanneksen ensimmäisen kirjeen toisessa luvussa hän antaa siellä, se on tuolla 15 jakeen vaiheilla, hän antaa lausunnon maailmasta, kun hän sanoo näin, että kaikki mitä maailmassa on, lihan himo, silmän pyyntö, elämän korskeus, eivät ole isästä, vaan ne ovat tästä maailmasta. Se on Jumalan lausunto tästä turmeltuneesta maailmasta. Jumala loi kauniin maailman, mutta se on synnin mukana turmeltunut niin, että Jumalan silmissä se on kuolemaan tuomittu maailma. Jopa Jumalan hyljännyt maailma. Ja niin me voimme sanoa, että Jumalan rakkaus on tämä, että hän antoi, hän ei lähtenyt vaatimaan, että hän antoi parhaansa, hän antoi ainoan poikansa, hän antoi arvottomien, Jumalan hyljänneiden ihmisten ja maailman hyväksi oman poikansa, ettei yksikään, joka hänen uskoo, hukkuisi, vaan hänellä olisi iankaikkinen elämä. Rakkauden esittely on ensimmäisen korinttolaiskirjeen 13. luvussa. Tämä luku on hyvin tuttu monista seinätauluista, näin niitä uskovien kotien seinillä aina silloin tällöin. Ja tämä luku ja nämä ajatukset voivat laittaa meidät aika lailla hiljaisiksikin. Nimittäin eräs hyvä ystäväni, kun hän näki meidän seinällämme tämän taulun, niin hän sanoi, kuule, onko sinulle käynyt koskaan niin kuin minulle kävi eilispäivänä. Kun minä suutuin niin sille vaimolle, niin minä käänsin sen taulun seinään päin. Kun en minä edennyt katsoa sitä. Siinä kun nimittäin lukee, että rakkaus on pitkä mieli. Rakkaus on lempeä, rakkaus ei kadehdi, ei kerskaa, ei pöyhkeile, ei käyttäy sopimattomasti, ei etsi omaansa, ei katkeroidu, ei muistele kärsimäänsä pahaa. Ja tämä kerronta vielä jatkuisi, mutta siinä oli rakkauden pääominaisuuksia. Tällainen on rakkaus. Kun ensi kerran uskoon tultuani, niin, tai ehkä ainakin melkein ensimmäisen kerran luin Raamatusta tämän lukemani mainitun Raamatun paikan, niin minä tulin hyvin syylliseksi ja ajattelin, että ei, tämä on aivan mahdotonta. Että miten sitä ihminen voisi aina olla lempeä ja pitkämielinen ja ei kadehtisi, eikä kerskaisi, eikä pöykkeileisi. Ja tulin surulliseksi näiden jakeiden edessä. Mutta sitten minä koin, että Pyhä Henki alkoi puhutella ja sanoi hyvin lempeästi, että kuulehan Juhani, että lukeeko siinä todellakin, että Karvisen Jussi on pitkämielinen ja lempeä ja ei kadehdi, ei kerska, ei pöyhkeile ja niin edelleen.
Minä sanoin, että no ei siinä kyllä niin lue. No mitä sinä lukee? No että rakkaus. No oletko sinä rakkaus? No en kyllä ole. No kuka on rakkaus? No Jumala. Ahaa. Jumala on pitkämielinen. Jumala on lempeä. Ja niin edelleen. Nämä olivatkin Jumalan ominaisuuksia. Kiitos Jumalalle. Jumala osoitti rakkautensa Jeesuksessa tätä maailmaa kohtaan. Jeesus rakasti omiaan ihan loppuun saakka, näin on evankeliumissa kerrottu, ja niin sillä on sekä esimerkit että suora kerronta osoittavat siis tämä. Jeesus rakasti omiaan loppuun asti. Jumalan rakkaus on täydellistä hyvyyttä. Tätä vihamielistä maailmakin kohtaan. Jeesus on sanonut, että Jumala antaa aurinkonsa paistaa ja sateittensa tulla yhtä hyvin jumalattomien kuin vanhurskaidenkin pelloille ja elämän ylle. Jumala on tosiaankin rakastanut ja rakastaa maailmaa. Nyt roomalaiskirjeen 8. luvun loppu on eräs rakkauden ylistyslaulu, jota voimme lukea lohdutukseksemme. Täällähän sanotaan, että sillä minä olen varma siitä, ettei kuolema eikä elämä, ei enkelit eikä henkivallat, ei nykyiset, ei tulevaiset, ei voimat, ei korkeus eikä syvyys, eikä mikään muu luotu voi meitä erottaa Jumalan rakkaudesta, joka on Kristuksessa, Jeesuksessa, meidän Herrassamme. Luen runon kirjasta Elämä ja muodon muutos. Runon kirjasta Elämä ja muodon muutos. Tämän runon nimi on Kuusi miestä. Kuusi miestä polkua näin tuolla Samoaa. Kaikilla on määränänsä maali saavuttaa. Tunne, tieto, tahtokin. He tietä taivaltaa. Usko, toivo, rakkaus myös samaa koettaa. Aamu varhain tunne herää tietä aukomaan, mutta tuulen vastaisen hän joutuu kohtaamaan. Nyt hän väsyy kokonaan ja pyörtää polultaan. Viisi miestä jäljelle jäi matkaa jatkamaan. Puolipäivään tultaessa tieto johdattaa, mutta harhaa matkalla ja polku katoaa. Nyt hän joutuu eksyksiin ja horjuu polultaan. Neljä miestä jäljelle jäi matkaa jatkamaan. Illan tullen tahto jaksaa uraa uurastaa, mutta pimeys lankeaa hänet saavuttaa. Nyt hän uupuneena aivan kaatuu jaloiltaan. Kolme miestä jäljelle jäi matkaa jatkamaan. Ilta yöstä usko vetää ryhmää uupuvaa, mutta synkkyys ahdistaa ja saartaa kulkevaa. Nyt hän kuoppaan kompastuu ja siihen lankeaa. Toivo nostaa veljensä ja matkaa jatketaan. Keskiyöllä toivo avaa tietä pimeää, mutta joutuu taisteluun ja siinä häviää. Nythän pahoin haavoittuu ja suunnan kadottaa. Rakkaus kantaa veljään ja matkaa. Aamutunnein rakkaus vie taistoon veljiään,
kohta päivä sarastaa ja pimeys häviää. Kolme miestä polkuansa yhä taivaltaa, usko, toivo, rakkaus ne maalin saa.